Kreikan lämmöstä siirrymme Suomeen ja lähes yhtä lämpimiin olosuhteisiin seuraamaan Markku Alenin ja Lancia Tallin testejä Karkkilan Antiaisissa. No niin, taas on Lanssi ja Talli tullut Suomeen ja testihommiin. Mitäs tällä kertaa testataan? No me ollaan nyt samalla lailla kuin viime vuonna, että me ollaan ajettu täällä Karkkilassa joka 10 vuotta. Me ajetaan nyt Jyväskylän ja Uuden-Seelannin testiä, että me ajetaan samalla alustalla Uusi-Seelanti ja Jyväskylä ja silloin me pystytään tekemään kahtia rallin tästä autoja. Ja on ollut pieniä probleemoita, mutta mä uskon, että me voitetaan ne vielä täällä, että testi on lähtenyt vähän kyllä huonosti käyntiin. Mitkä ovat olleet suurimmat ongelmat? No meillä on ollut niin kuin mun tämän koko kevään mun probleema, että mulla on mennyt nyt eilen moottori, nyt äsken meni taas toi hihna poikki ja eilen meni turbo ja yksi vaihdelaatikko ja sähköpuoli ei pelaa meillä, että sitä me ei saada oikein pelaamaan, että se on hyvä, että se on täällä testissä, että toivotaan nyt alkaa niin kuin kausi kääntyä parempaan suuntaan mun suhteen, että tuo tekniikka alkaisi pelaa. Täälläkään niin ei päivääkään ilman murheita. Viimeinen moottoririkko, kun tuli äsken, niin kivi meni hihnan väliin ja se poikkasi hihnan. Eikö sitä ole suojattu mitenkään? Se on suojattu, mutta se oli hyppyn jälkeen ja mä luulen vähän, että se pelti antoi peristää vastaava ja kivi pääsi väliin ja siinä sitten poikkasi se. Nyt kun on 6 osakilpailua takana, niin miten on tämä alkukausi mennyt, jos lähdetään esimerkiksi Monte Carlosta liikkumaan eteenpäin? No Monacossa oli mulla mulla meni 2 nokkaakseli poikki ja se toinen sitten keskeytti, mutta mulla meni heti kokoontumisajoissa jo, että ennen Milanoa täällä moottoritiellä katkesi ensimmäinen ja sitten siellä toisena vai 3. yönä katkesi tämä toinen ja sitten mä jäinkin pätkälle. Et mulla oli koko kilpailun ajan, mulla oli sähköpuoli ihan sekaisin. Ruotsin ralli oli mulle itselleni pettymys, mun mielestä se olisi pitänyt voittaa, että mä en päässyt mihinkään. Ja sitten kun vaadittiin kompressori viimeisenä aamuna, niin sit alkoi mennä, kun oli enää 7 pätkää jäljellä. Mut puuttui täysin niin kuin tehokoneesta. Portugali oli niin kuin se oli hässäkkä. Safari. Mun mielestä tänä vuonna meillä oli auto erittäin hyvä siellä, mutta rele purkas meidän akun yöllä ja sit seistää sen takia se, mitä seistiin vähän reilu tunti siellä. Ja tullaan 3. Siinä suhteessa oli ihan hyvä, mutta kuitenkin sanotaan, että ei tommosia 3. tässä vaiheessa lasketa, että me päästiin siinä vaiheessa Pösöön ohi. Mentiin MMS Pösöön ohi ja sitten mentiin Korsikalle. Se nyt oli Korsika, mikä oli sitten taas, että se oli Lanssia, kun lopetti kesken ja kaikki tämä, mikä tapahtui. Ja nyt Kreikka oli sitten mun mielestä, meidän onni olisi pitänyt kääntyä jo niin hyväksi, että me oltaisiin voitettu siellä, mutta Lanssia tiimillä ei ollut onnea siellä ollenkaan.
toivottavasti mä voisin viettää juhannuksaaton täällä, että sitten juhannuspäivänä mä ehkä lennän jo yli. Lähden ylittää tuosta noin Oaklandin kohden ja että katsotaan nyt ensi viikko selviistä, mikä mun ohjelma, tai sitten me joudun lähteä käymään Torinossa testaamaan meidän ensi vuoden autoa. Että kaikki on vielä auki, mutta me ajetaan nyt ainakin huominen päivä täällä vielä ja sitten aletaan katsoa, mitä tehdään. Mitä sinä olet mieltä tuosta ensi vuodesta? Siitä ei vielä vissiin kukaan oikein tiedä, että mikä on tilanne. Mikä on sinun oma mielipiteesi? Millaisilla vehkeillä pitäisi ajaa? No, siinä on niin monta mielipidettä, niin että tämäkin auto, niin kuin tässä on todettu 2 päivää, niin on tämä makea auto. Kun siinä kaikki pelaa ja ajettavuus ja kaikki tämä, että onhan se nopea ja kaikin puolin oikein tykki menemään, mutta kyllähän se on myös hieno ajakin sitten. Ja sitten näihin sääntöihin, kun on tullut nyt, niin mun mielestä tässä on nyt niin paljon politiikkaa, että annetaan nyt rauhoittua kaikkia ja kaikilla on oma lehmä ojassa. Jos kuitenkin lähdetään A-ryhmän autoilla liikkeelle, löytyykö Lancialta kilpailukykyinen auto? Mä uskon näin, että meidän tiimi ei olisi muuten vetäytynyt A-ryhmän taakse, jos ei siellä olisi kilpailukykyistä autoa. Ja niin kuin sanotaan näin, että kukaan ei huomaa, kenelle ei ole A-ryhmän autoa, niin nehän eniten hölöä pitää koko asiasta.